Aaltosella kiekkoon. Vähän jalkoihin jää. Nyt on vastaisku Jokereilla. Niin nousee Arto Kukin ja jättö taaksepäin ja maali! Arto Koivisto tulee ja täräyttää Kukin syötöstä ja tasoittaa ottelun 2-2 ajassa 47-01. Taas se tuli jostain Jokereiden neloskenttä, kun se lyötiin yhteen. Ja näin Arto Koivisto pääsee tekemään elämänsä ensimmäisen pudotuspelimaalin. Ja minkälaiseen paikkaan? Toinen finaali ja tasoitusmaali 2-2. Kyllä nyt Arto Koivisto huudottaa tätä yleisöä täydestä sydämestään. Ja katsokaa Arto Kukin taidetta. Tuossa nähdään jo neloskentän miehet vai tärkeitä. Ne nousee tästä. Siitä se alkaa. Hyvä taklaus keskialueella. Siitä kiekon riisto. Kukin pääsee sisään keskelle. Taakse jättö ja erittäin hyvä laukaus. Loistava yksilösuoritus Arto Koivistolta. 25-vuotias Koivisto tällään siis tässä kaikkien aikojen ensimmäisen pudotuspelimaalinsa. Loistava homma. Ja nyt Kiihkeä lopetus tähän matsiin. kyllä ja